Niin, mä olen Jari Sillanpää, Tivoli Seiterän työntekijä. Tästä nimestä huolimatta, niin ei ole mitään sukua sille viihdetaiteilijalle. Vaikka onhan meissä paljon samaa. Jari on syntynyt ja kasvanut Ruotsissa. Samalla lailla mäkin olen käynyt paljon Ruotsissa ja leirikoulussa oltiin 6. luokalla ja tarvittiin olla 5 päivää siellä. Jari Sillanpää vietti yönsä asuntoautossa Kytäjällä. Vinkkipalkki on 100 €. Siinä on työkaverit taas tienannut. Tottahan se siis on. Kyllä mulle elämässä tärkeintä on se, että saa tuottaa iloa ihmisille. Että jos tulee sellainen tilaisuus eteen, että saa tuottaa iloa, niin kyllä mä siihen tartun. Mitä ihmettä sä teet? Pesen sun pyörää. Tolla, hankava lainen. Niin. Silloin mulla on kiva. Ja mulla on kiva. Sehän armuttaa kotakin. Ei nää näy kauheasti. Näin. Moni on tullut kysyä multa ihan suoraan, että mitä Tivoli-työntekijä tekee talvella. Ja kyllähän täällä hommaa piisaa. Ja kun oma-aloitteisesti tekee, niin kyllähän ihmisistä näkee, että ne tykkää siitä, että niitä auttaa. Ja se on mun juttu kyllä. Onhan se tollaan tavallaan sitten nopeampi tietenkin. Ei siinä ole sellaista käsin tehnyt tuntua.